No niin, tervepä taas kaikille ja tervetuloa kanavalle. Tänään meillä olisi tämmönen, kai tätä nyt voisi luokitella, että vanha maatilan pihapiiri keskellä metsikköä. Että tää on ollut useita kymmeniä vuosia asumatta. Ja sitä rataa, että minä kauhean tarkoit tähän kartanoon kyllä päässyt tutustumaan, että osoitteen sai ja sitä rataa sitten tänne ajelin katsomaan, että mitä täältä löytyy. Ja täältähän näkyy löytyy komia pirtti. Onkohan tuossa kuule niin kuin olisi pelti päällä tuossa talossa. Ja niin se varmaan onkin. Mutta hyvännäköinen talo. Mitähän se, kun pääsee pihan piirille, tai tuonne enempi pihalle, niin että mitä tältä kaikkea sitten muuta löytyy. Tässä pitäisi olla muutamia piharakennuksiakin, jotka ei ole ihan sitten samassa kunnossa. Mutta niin kuin näkyy, niin ei tässäkään ihan vastalle kukaan asunut, että portaat on lakannut olemasta ja kaikin puolin muutenkin sillä lailla. Mutta lähdetäänpä katsomaan, mitä me tuolta löydetään ensin, että siinä on muuan tuommoinen talousrakennus. Olisiko tuo nyt ollut vaikka jossakin elämänvaiheessa autotalli? Mutta on vähän sen näköinen paikka, että me tuskin tuolta autoa löydetään. Katso, se on tullut alas. Ja pelli katto siinä on ollut, mutta että niin tasan, ettei ole vissiin kestänyt lumi. Tässä on kyllä pietty poroja sitten jälkeenpäin jonkunnäköisenä tuulensuojana niille, kun on heiniä nakeltu tuonne. Katsotaanpa tuonne autotalliin. Että löydetäänkö me vaikka se katillakki täältä. No ei ollut. Kun panna lamppu päälle. Niin. Ei sitä kyllä ollut paljon mitään apua siitä lampustakaan. Joo. Se oli sen näköinen. Heiniä sinne oli kannettu sinnekin, että onko tätä pietty jonkunnäköisenä porojen tuulensuojana tai jotakin sitten loppuaikoina ennen kuin tuli katto alas. On tässä niinku tässä olisi peltoakin ollut. Ja pakkohan sitä olla ollutkin, kun kerran navettaa. Mutta että hyvin on pensaan sisällä koko paikka. Siinä on katto vielä jollakin mallilla tuossa navetassa, että tuolta on tullut, olisiko tuossa ollut vaikka rattoritalli tai jotakin. Tuolta on kyllä tippunut kaikki alas, mutta että noin muuten niin. Tämähän saattaa olla vielä ihan yhdessä kappaleessa. Päästäisikö me tuosta horsmapöheliköstä lävitte tuonne? Tää vähän varovasti keveleskellä, että tästä ei niinku oikein tiedä, että mitä täällä on täällä kasvuston alla. Ampiainen. Niin no. No se on. Ei me kyllä tuota saada auki, vaikka se mitä tekisi tuon kanssa. Ei siinä kyllä ole paljon aukaisemistakaan tältäkin puolen on päässä. Siinä on ollut hyyssikki. Ja. Rattoritalli. Useammat potkurit siihen on jäänyt peräkkäin. Mikähän näissä on ollut ideana? Nyt on jalaksia katkottu. No se on tarttettu rautaa johonkin. Ja. Mikäs tämä ei ole? Tää on kuullut jonkun kärryakseli. Onkohan peräti niitä semmosia
vanhoja niin sanotun kolikärryrattaita, että ja kun sotien jälkeen tekivät hevosvetoisia kärryjä kuorma-autoakselista ja semmoisesta. Niin tuo voisi olla vaikka semmoinenkin. Tai sitten ei. Vähän vaikea päätellä. Ei se oikein näyttänyt kuorma-autoakselilta. Ja. Jopa hiipiä tästä tuonne. Jos käytäisiin tulla navetassa sisällä ensin. Ja tuota noin, niin jos päässä. Ja pääsen mähän me. Täällä on joku tehnyt kerppuja. No vai. Voisiko ottaa niitä valoja päälle. Niin näjemmä paremmin. Joo, tämmönen navetta. Tää on varmaan sieltä tyylillisesti 50-luvun alkua. Tai oikeastaan tyylillisesti ennen sotia, mutta että se, että niin, sitten niin sotien jälkeenkin, niin nehän teki ihan samanlaisia. Ja minä kyllä epäilen, että tämä talo on hyvin selkeästi vanha asutustila, eli rakennettu joskus heti sodan jälkeen. Lihapyrkkä tää on syöty ja vähän kaikkia muutakin. On täällä pölyimaisiakin käytetty, kun on pussi jäänyt tuohon. Olisikohan näissä... Ei tuosta pysty päättelemään kyllä. 26.5. mutta ei ole vuotta. On tuossa maitopurkissa lukemia. Sitä tiedä, vaikka löydettäisiin vielä jostakin... Jonkun sortin tämmönen. Upsista, rutina käy. Ei siellä ollakaan näkyykö. Heiniä alla oli noita. Koivuoksia. Hyiko tarkenee makiasti, kun kuuma on kuin saunassa ja sillä lailla. Me otan tuon teleskoopin taas ja kokkelen, josko me saataisiin teijät sinne ylös. Niin näette, että mitä siellä on. Tässä teillä rappusia sinne päälle, niin ei pysty. Hyikö yskittää? Ei pysty päättelemään, että mitä siellä on ainakaan tästä paikkaa. Eikä nähnyt tuota ruutuakaan, että... Mitä siellä olisi ollut? Tiiliä tuohon on jäänyt. Ja. Täällä on tämän näköistä. Tuohon pusikkoon menen kyllä lähde kävelemään. Tai hirsiä. Hirsinavetta. Hyvin selkeästi. Oikein lukkopontilla tehty vielä. Nurkat, että pysyy kasassa. Sähköt täällä on ollut ja kaikin puolin muutenkin, mutta että tuosta ovesta menee yritä siis ulos. Pistosaha ja Sandvik-merkkinen vielä. Että kyllä kelepaa. Onpa kyllä vain. Tämä on tämä yskä mulla semmonen, että tästä tuli pysyvä vieras. Joutuu karkkiposkessa kulkemaan, kun puhuupi näin pitkään, kuin mitä nämäkin videot yleensä on. Että on vähän jotenkin niin kuin pastille pitää huolen, että ihan kokonaan sorru ääni. Että jos kuuluu maiskutusta, niin sitten se on maiskutusta. Me imeskentelen kuule kurkkupastillia tässä samalla. Ja. Tämmönen homma. Koska näyttää niinkö olisi tuota seiniä purettu pois jossakin vaiheessa. Tässä olisi ollut tässä nurkossa karjakeittiö. Ja sitten tässä on tämä kylmäallas tonkille.
Joku väitti sitä kyllä vesisäiliöksikin jossakin vanhassa vilimissä, mutta että minä melkein uskaltaisin sanoa, että tuossa on pietty jäijänsässä maitotonkkia ennen kuin ne on hakenut maitoauto ne maijot. Voin olla väärässäkin, en tiedä. Ei olisi ensimmäinen eikä takuu varmasti viimeinenkään kerta. Mut joo. Semmonen oli se navetta. Vähän tuosta valoja vähemmälle, ettei lopu patteri. Ja. Näyttäis vähän, että meillä olisi tuossa tuommoinen vähän käytetty saunarakennus. Tuollakin on jotakin, mutta tuo on niin romahtanut, että mä mettäjä lähteä tuonne hiihtelemään tuonne, että siinä voi olla ihan mitä tahansa. Mulla oikein niin tämä pöhekki on sen olon, että tässä saattaa päässä vaikka uimareissulle kaivoa. Ja niin kuin varmaan arvaatta, niin aihe ei mulla isommasti kieho. Minkä päälle minä nyt te astun? Jaha. Ensimmäinen naula astuu. Tarttu kummikengän pohjaan tuo. Mutta ei tullut lävitte asti, niin eikä siinä ole siinä mitään. Mitenköhän tänne, kannattaakohan tänne tämän pitemmälle mennäkin? No eipä juuri. Tässä on ollut sauna. Ja siellä näkyy olla tuota kaikkia tuommoista niin sanottua pikkutavaraa jäänyt tuonne lattialle, patjoja ja suksisauvoja ja sun muuta semmoista, mutta ovi ei aukea kuin pikkusen, että tämän pitemmälle minen tuonne pääsee. Ja kyllä täytyy sanoa, että tässä saunassa on vissiin vähän aikaa mennyt, kun on viimeksi löylyä heitetty. Mutta tuota, ei tämä nyt aivan mahdot ole silti, että välikatto ja katto, jos tekisi uusiksi, niin tämä saattaisi olla vielä ihan käyttökelepoinenkin. Joo. Ootapa, kun näissäkin on joskus. No ei tässä kyllä. Lahden erikoisolut. Tämä ei ole edes alumiinitölökki, tämä on pelti. Ja siitä mahtaa olla muutama hetki, kun tuosta on hörpyt otettu. Ja sillä lailla. Tästä näkyykö tästä yhtään mitään? Ei oikeastaan. Ei oikeastaan. Se oli tuo lauta, minkä päälle minä astuin, niin se oli vissiin tuolta katosta tullut. Katosta tullut alas. Pyy. No mutta tuota, niin minä vähän epäilen, että se kaivo, mitä minä aina pelkään, niin se taitaa olla tuossa. Että ei nyt ainakaan ihan yhtäkkiä näyttäisi, että menee uimahommiksi. Ja mikähän tämä on ollut? Voisihan se olla vaikka jonkunnäköinen rillikatos. Tummallista rillikatosta minä en ole kyllä ennen nähnyt, mutta että haitannako se mitään. Soppii se silti olla rillikatos. Oikeastaan mikään muu se voisi olla. Tämä yskä meinaa vissiin hellittää ollenkaan. No joo. Tästä me nyt tuun pirtin tältä puolelle. Tämä ei ole pahan näköinen ollenkaan. Ja tuota noin niin. Lähdetäänpä katsoa mitä siellä näkyy tuolla sisällä. Onkaan mulla. Mullahan on kaikki lamput tietenkin päällä. No on ilman muuta. Jaa.
No ei pitäisi olla yllättynyt. Joku joutilas on heläyttänyt ikkunan sisällä. Tämä ovikaan on lukossa. No, ovi on kyllä lukossa. Täskään sen tuosta. Kun me paan tehdä pauselle, niin me saan tuo ove auki. No niin. Olipa vähän. Lähin on pois sitten. Olipa vähän tiukan oloinen lukko. Siellä käytetty varmaan vissiin ihan vasta, eikä vielä sen jälkeenkin. Tämä on pitänyt jonkun joutilaan hakata ikkunat kappaleeksi täältäkin. Huhhuh. Tämähän on vissiin vielä aivan hengissä oleva talo. Paljon on naputeltu talouspaneelia seiniin. Mutta että kupruuleina ne on muovit tässäkin. Tuo on kyllä niin itetekoisen näköinen kuin olla ja saatte. Tuo systeemi. Mutta haittaako se mitään? Lähdenpä katsomaan tänne pirtin puolelle. Kunkahan tuota... Tämä järin suuri talo ei ole. Pienten lasten vaatteihin. Tuommoinen kesäpuseru, ei kun tällä syyspuseru siinä on. Sitten on aitoa 70-lukua. Tuota enääpä 70-lukunen puutsi ei voi enää puutsi olla. Se oli hieno laite silloin joskus vuonna kirves ja kypärä. Ja näkyy olla 70-lukuisia vehkeitä muukki nämä, mitä täällä on vaatteita. Että ja niinhän tämä niin pitää oikeastaan ollakin. Väriyhdistelmät ja kaikki on semmoista. Kun tuota niin, niin tämä on minun tiedon mukaan jäänyt 80-luvulla joskus jo tyhjille. Joo. Hankkia mainoksia ja joo. Juhla-ale tuommoisesta naisten retongista. Tuokin on tuota markkahintainen. Hetki aikaa mennäkö tuo. No joo, 27.5.94. Olisiko täällä vielä silloin oltu, asuttu? Ei pysty sanomaan. Minä olen kuvitellut, että olisi jäänyt jo 80-luvulla tyhjäksi. Mutta voi olla, että olen väärässä. Se tuota noin niin... Kuitenkin. Tässäkin olisi tämmöinen keittiöhuone. Kovasti on kyllä tykätty paneelista. Mikähän tällä on edellä? Ei mikään semmoinen nurkkahuone vain tuossa. Tai komea. On sille jotakin, mutta minä tästä en näe kyllä sitä katsoa. Täällä on kuule... Tohti olla, eikä tohi olla vaan on. Sillä on sulaketta ollut. Ja täällä ei ole kuule mittareita mitään luki. On siihen veetty, kato 93 on ollut viimeiset lukemat, mitä on tuohon merkattu. Että kyllä nyt pitää luistella edellisistä päätelmistä ja todeta, että 90-luvulla tässä on vielä alkupuolella asuttu. Pirtin uuni, oikein on peltikuoret ja kaikki. Ja taitaa olla, niin on, Porinvalun luukko. Mähän on päällisin puolin tämä uuni vielä, eikä se ole tuu pesäkään pahan näköinen. Tämähän saattaisi olla vielä ihan, ja todennäköisesti tämä olisikin asumiskelepoinen pirtti, joka tämmöisessä tykkäis asustella. Kovin on näkyy semmoista tee se itse itselle systeemiä, että siellä on vaneria veetty tuonne taakse ja sitä rataa. Mutta kyllähän se homma se on ajanut, ei sitä pääse mihinkin.
Ja. Tää tuossa on beef and pork meat. No niin. Lehmää ja tää on sikanatapurkki. Naudan ja sianlihaa kylmänä. Miksiköhän siinä lukee englanninmaan kielellä tuo toinen puoli? Yleensä on ruotteeksi. On tähän ikkunat joskus uusittu. Nuo on kaikkea muuta kuin alkuperäistä. Tai itse asiassa tähän on tehty varmaan joskus 80-luvun silmässä niin jonkun sortin pintaremontti tähän sisäpuolelle ja pantu tuo peltikuori tähän pirttiin päälle. No joo, saa sitä yrittää, kun siihen on tuommoinen naulattu päälle. Finlassi ja henkari. Joo. Onkos tuossa nurkassa, niin ei ole kuin mitään liene. Se täytyy sanoa, että tämä niin yhtäkkiä, kun katselee tätä pirttiä, niin tässä on semmoinen pikkuseikka, että tämä ei niin kuin, täällä ei ole ylimääräisiä hajuja ollenkaan. Eikä muutenkaan semmoinen. Siitä on lähtenyt uuni. Niin ei muutenkaan semmoinen, että voisi sanoa, että tämä olisi niin pilallinen, tämä pilansa tämä pirtti. Uunin päällä on kaikenlaista pikkutavaraa ja perinteinen mettonsiipi, millä on rapsuteltu. Tuohan on vähän niin kuin Rikka oman aikakautensa semmoinen rikkojen pyyhkimisvehi. Nyt näyttäisi vähän siltä, että tässä on rappuset vintti. Ja sinnehän se pitää silloin mennä. Erikoinen tämä on tämä porrassysteemi. On vain. En ole tämmösiä koloja enää nähnytkään. Mitäs täällä on kaikki? Täällähän on pari huonetta. Joku on porskauttanut tuostakin ikkunan jo tässä rikki. Mutta tämänhän me tietenkin vielä kattelemaan. Hymyisä suin. Katostoon näkyy tipahellu noita haltikselevyjä alas. Hyyko alkaa hengästyttää. Täällä on nimittäin ulkona oli joku 25-6 lämmintä ja aurinko on paistanut tähän pirttiin. Täällä tarkenee. Siinä on muuten tuon sivusta vettävän sängyn toinen puolikas. Ja sitten kun tuossa ulkona hiippaili, niin siinä oli siihen malliin paarmoja ja sääskiä ja varsinkin paarmoja. Alkoi jo tuntua, että onko tämä ihan pakko. Se ei ollutkaan kuin tämä on ollut naulakko. Pahkaan on ympätty poronsarvi. Ja sitten jollakin on ollut tuossa keskentekoisia kirveenvarsia. Myö kenuta miksikään muuksikaan keksi. Ja. Näetkö, niin me vähän heppailemme, että nämä on kuule ollut. Eikä tarvitse heppailäkään. Sen on nyt tuollainen puurakenteinen kaaresa. Niin sen osi. Joo. Ne on tipahellut tuosta alas kaikki. Siinä olisi lippuja, lappuja, yhden ja toisenkin laista. Näkyy olla sen verran tärkeää tavaralappua, että me emme kuule noita kuvaa sitten sen lähempää. Että ei selviä, että kenen tontilla me ollaan. Harvinaisen hyväkuntoinen separaattorin runko. Oho. Ja sitten tämä on vissiin ollut suutarimiehiä, kun täällä on kenkälestejä vaikka millä mitalla. Ja tuommoinen puurakenteinen höylä. Täällä on muuten loput siitä sängystä. Tuossa muutakin tavaraa. Pikkunen höylä, se on tuokin. Ja olisiko radion putki? Tohti olla. Ja sääski myrkkypulloja. Nokko olisi täysiä, niin hymyssä suillöisin taskuun. Ne on tuota
sen aika kauan sääskimyrkkyjä, että tämän päivän hiihtoliiton hyväksymät tavarat, niin ne ei niinku tehua ollenkaan noihin verrattuna. Näyttäisi olla tuossa niinku mopon sylinteriä ja taitaa olla perinteisiä väivispyyosiakin tuolla. Joo. Tämmönen huone. Täällä oli vaikka mitä kaikkea jännä. Mikä? McCulloch Air-Cooled Outboard Motor. Omistajan manuaali ja Illustrated Parts List. Kaikenlaista. Täällä on ollut perämoottorikin ja kaikki. Joo. Perämoottorikin on ollut. Ja kulloppimerkkinen vielä. Ne on, se on kyllä harvinainen vähi. Ainakin minä olen ymmärtänyt näin. Jaha. Sitten olisi tämmönen huone. Ja uuni se puuttuu täältäkin, niin kuin puuttuu tuosta toisestakin huoneesta. Mutta tuota, se ei ole mikään ihme. Tämä on muuten purettu pois varmaan silloin, kun tätä remontoitu, kun sinne on löyty villaakin tuohon, tuohon reikään. Että aateltu, että tätä ei tarvitse lämmittää, että se on kesän huone. Lattiat vähän napsuu, mutta muuten on vallan mainio talo. Tuossa ei ole kyllä mitään mielenkiintoista. Joo. Oikeastaan ainoa, mitä ei tähän mennessä vielä tullut vastaan, on pottukellari. Ja. Sillä lailla. Hyikö hikihuilaa ottaa nahkasta siihen malliin, että kyllä riittää. Me ei ollut jo pois lähes, mutta ei tämä vielä ollutkaan valmista. Täällä on tuota, no tuossa on tuo porras käytävä juttu. Tuonnekin on jotakin eksynyt. Mitä täällä? Top spray automaali. Nissanin väri. No täällä on ollut varmaan Nissan. Tämmönen lampun kupu. Mikähän se liittuu, joku lastenvaate. Ja tämmöset vähän käytetyt kuulosuojaimet. Jo vain ainaskin. Postikki on käytetty liimana ja sporttia lenkkari. Nämä on oikein tarjolenkkarit. Tässä talossa ei ole kyllä tosiaan niin tapahtunut mitään. Nyt ei ole kyllä näitä tarjolenkkareitakaan juuri paljon 90-luvun jälkeen ollut. Oho, lattia antaa vähän periksi tässä. Eikä niin vähäkin. Tuohon ei parane mennä kävelyskentään. Me menisin tuonne mennä katsoa, että mitä tuolla on. Täällä on mennyt lattia pehmiäksi. Mikähän tämän laatikon tarkoitus? Siellä on jotakin pikkutavaraa, mitä minä en tästä kyllä näe, että mitä siellä. Mutta eikä se haittaakaan, kun te näitte. Aina niinkö, tässä on varmaan pyykkikoneet ja semmoset ollut. Ja. Mikä on tuo? Onko tuo niinku homettavaa, mitä tuntuu mäski tuossa? Ei täällä niinku, kun täällä ei haise yhtä, niin se voi oikein homettakaan olla. Hiirin paskaisena kyllä on vaikka millä mitään. Jaha. Täällä olisi niinku sauna. Lauteet sit on lähtenyt ja näköjään kiuaskin. Puulämmittinen sauna se on ollut. Mutta tuota, niin kuin vähän arvelin tuossa äsken, niin totta, täällä on joskus 90-luvulla tehty remontti. Hanat on pois ja sillä lailla, että on täällä käyty sitten jälkeenpäin kattelemassa, mutta.
Niinhän näissä yleensä ruuhkaa. Sitä mieltä sä koitin katsella, että missähän täällä on ollut lämminvesipoileri. Ei edes paikkaa tullut vastaan, jos se sitten ollut tuossa samassa, missä on tuo pyykkikonekin ollut. No joo, mutta tämmönen talo. Pieni on vessa ollut. Jos sillä on tehty vaan pieniä asioita. Pannaanpa näitä seiniä kiinni, niin ei mene tätä pitemmälle tuo ulkoilima. Ja sitten mennään tuohon ulos ja täällä se vasta tarkeneekin. Noin, ovi kiinni, että pysyy. Ja tällä lailla. Tää vissiin kiertää tuolta vähän kauempaa, että niin. Vai en mieti. Pitää katsoa, pääsisikö tuolta takapuolelta tuonne, mistä me tulinkin. Saattaa tuosta kuusen vierestä mennä. Kato, niin kuin porraspäähänkin on kasvanut tuon kokoinen kuusi. Niin vähintään 30 vuotta on ollut, että ei ole paljon käyty. Siinä on ollut kuusi aita tuossa. Hiukkasen on päässyt venähtämään, mutta ei se haittaa, kun sen tietää. Tämmönen pirtti. Kylläpä me ollaan nähty tästä nyt se, mitä tässä on näkemistäkin. Niin ei muuta kuin kiitoksia kaikille niille, jotka jaksoivat olla paikalla tämän koko vilmiajan. Ja kiitoksia luvan antajalle ja kaikin puolin näin, että pistäkää, jos tämmöiset kiinnostaa, niin yläpeukkua ja jos ei, niin sitten vaikka sitä alapeukkua ja kanavankin tässä saapi tilat. Ei mitään, niin jatkammapa tästä. Mulla on vielä muutama paikka tälle päivälle etittävänä tässä, niin meillähän kattelee, mitä me muuta teille löydään töllisteltäväksi itselle ja teille. Niin. Teemmepä tällä lailla. No niin, hep.